Kore-yhtiöt on monipuolinen ja palveleva rakennusalan osaaja Uudellamaalla. Vastataksemme asiakkaidemme tarpeisiin, laajensimme palvelumme korjausrakentamiseen ja huoneistoremontteihin. Tarjoamme taloyhtiöille julkisivuremontteja ja muuta korjausrakentamista pääurakoitsijana. Tänä päivänä yhtiömme alla toimii kaikkiaan 5 liiketoiminta-aluetta, erikoistuen muurauksen lisäksi erilaisiin saneerauksiin, ammattimuuraarien henkilöstövuokraukseen sekä muuraustarvikkeiden tukkutoimintaan. Suomen Tiilitukku on muurausalan ammattilaisen luottokumppani toimittaen työmaalle laadukkaat muuraustarvikkeet omasta varastostamme kilpailukykyisellä hinnalla. Yrityksemme pitkäaikainen käytännön kokemus muuraustöistä on tuonut meille vahvan näkemyksen hyvistä materiaaleista ja valmistajista. Meiltä asiakas saa tuotteiden ohella myös kokonaisvaltaista ja asiantuntevaa palvelua. Uudenmaan alueella toimitukset onnistuvat aina ripeällä aikataululla ja tarvittaessa toimitamme myös muualle Suomeen. Kiitämme yhteistyökumppaneitamme. Kattavat rakennusalan palvelut saman katon alta. Ota yhteyttä.